Näin puhdistat mutasihdin. Muista, että ennen sihdin puhdistusta lämpöpumppu on sammutettava. Muuten tulee hälytys ja pahimmillaan vaihtimet voivat jäähtyä. Sulje hana ennen kannen avaamista. Käännä kahva poikittain. Sen jälkeen avaa kansi jakoavaimella. Suodattimesta voi valua hieman vettä, noin alle 0,1 desilitraa, mutta tästä ei tarvitse huolestua. Jos vettä suihkuaa, se voi tarkoittaa, että hana ei ole suljettu kunnolla tai tiiviste on rikki. Suodattimen sisällä on sokka. Poista sokka pihdeillä. Aseta pihdit sokan kahteen koukkuun ja purista ne yhteen, jolloin sokka irtoaa helposti. Sen jälkeen nostetaan mutasihti pois. Jos mutasihti on likainen, puhdista se veden alla. Kun mutasihti on puhdas, aseta se takaisin ja varmista, että se on kunnolla paikallaan pohjassa. Kun laitat sokan takaisin, varmista, että se on tiukasti uran pohjalla ja että se pääsee pyörimään vapaasti. Tämän jälkeen ruuvaa kansi takaisin kiinni. Avaa hana. Tarkista, että paisuntasäiliössä on edelleen noin 1 baarin paine. Kytke virta takaisin. Käynnistä lämpöpumppu.